jätkän. Sitä ei ole vuoteen taas pesty. Ne pesee yhtä jätkää selkää. Ja rohkeita. No niin, nyt päästiin selkää. Voitte käyttää ihan kunnolla vettä siinä pesussa. Jätkä on varmasti likainen ja hikinen, koska hän on siinä vuoden jo seissyt tuulessa ja tuiskussa ja paisteessa. Nyt kunnolla vaan voimaa siihen hankaamiseen, niin jätkä puhistuu. Tämä on se lempipäivä vuodesta. En tiedä, mie muista. On sen lukenut 100 kertaa, mutta en mie